No niin, moro kaikille. Se on Sanessi täällä ja nyt pelaillaan vähän Growtopiaa. Niin. Tässä on mun tyyppi. Voitte pysäyttää ja katsoa mun kamoja tästä. Joo. Ja tässä on mun arvokkaammat puut, jotka kestää kasvaa 8 päivää. Ja siis mä tuun myymään tämän maan sitten, kun tää on hakattu ja laitettu platformit ja niin. Niin sitten mä tuun myymään tämän maan kokonaan johonkin 7 vielä. Ehkä enemmän. Joo. Sitten tämän Tubettaja 1, te varmaan tunnette. Joo. Sen te tunnette, siellä se on Miko Saarela. Joo, eli menkää kattoo senkin kanava. Ja täällä on siis vielä. Mikä se on jossain Tintti maassa. Joo, elikkä näköjään nekin kuvaa Tupeen. Joo, elikkä nekin näköjään tuli Tupeen näköjään. Tää vähän hyvältä. Joo, mitäkään täällä on myynnissä. Ei mitään kovin hyvää. Ehkä tähän pitäisi laittaa platformit. Hetkoone. Mistä ne on? Ei ne ollutkaan noita. Mä luulin, että ne on noita. Mikä niiden nimi on? Kato, kuka? Miksipä? Okei. En sano mitään. Ja mä voin hyötyä aika paljon. Joo, elikkä mä käyn nytten tuolla. Te varmaan tiedätte tämän maan tosta. Hetkoone. What happening? Te varmaan tiedätte toi Jukit Gamesin. Se on näköjään tuon VL:n pois. Mitäkö mä nyt tekemään? Onko se ottu täältäkin kaikki? Hetkonen. Wop. Tuotte kukaan saa katsoa noita. Okei. Se on siirteen näköjään kaikki jutut tänne. Hetkonen siitä musiikkia. Niitä mä tarviin. Salaski näin. Näköjään täällä on aika vitsin paljon Blackrockeja. Joo, saa alkaa farmaamaan. Se näyttää olevan onnines. Ja mä voin näyttää täältä mun kavereista vähän tubettajia. Juho oli PvP. Se on tehnyt muistaakseni vain tosta Minecrafti. Sitten Notsku on toi Epic Gamer. Sitten täällä on toi Epic Game HD, niin se on sen toinen käyttäjä. Sitten Jukit Gamesin toinen. Sitten täällä on Rasse YKK, se on se. Varmaan tiedätte tuo Miskuli PvP-videoista, se on ollut aika monessa niissä. Sitten tässä on Jukit Games. Joo. Sitten voitaisiin käydä jossain. Kaksi jump. Mä en oo ikinä käyttänyt. Tässä on vippiä aika varmaan. Tässä on varmaan. Okei. Nyt. Jos tää on scammi tää parkkoa. Suomi on scammer. Okei. Hyvä.
kun kerrotte. Just taas toi on skämmi, ettei tonne pääse. Tonne hakee noit leelliä. Niinku toi Noob Jump. Varmaan aika moni tietää sen. Niin siellä oli ne kaikki ovet. Mä ja mun kaveri kerran testattiin silleen, että me katsottiin, että sinne tuli niitä toisia. Sitten kun ne meni niihin muihin, sitten jäi enää 2 ovea. Niin sitten me mentiin niihin 2 oveen. Ja mistään ei päässyt niihin, missä oli vielä 20 vielä. 2 paikkaa. Että sen mä voin sanoa, että Noob Jump on skämmipaikka. Mä en edes tiedä, kun muuten sen tekijä vois käydä katsomaan. Mutta älkää menkö Noob Jumpia, jos ette halua hyppiä turhiin. Ja voin sanoa, että pelkkä Jumps, niin siellä ei oo pricea. Elikkä siis menkää kattoo Miko Saarelan kanavaa. Näköjään sekin kuvasi ja mä pääsen sinne. Mä en tiedä, ei kun niin, Lexa PvP, niin mä en muista muuten sen kanavan nimeä, mutta sekin näköjään kuvasi ja mä en osaa nyt hyppiä. Ehkä mä hyppin vaan näihin väleihin. Koska mä en näytä osaavan nyt. No, elikkä siis... Kuka teki näin helppoi siis? Te varmaan tiedätte Nollajumpsin. Siellähän se 20-levunen on silleen, että ne on tossa yhden alempana nää platformit. Se on vaikka kuinka vaikeeta, tää ei oo yhtään vaikeet silleen. Et jos haluatte vaikeampaa, mä en tiedä, mulla lakaa jotenkin tää. Okei. Mulla taitaa olla liikaa juttuja tässä. Tää lakaa vähän liikaa. Tää on helppoa. Mä en siis tajua, että miten ne tekee tällaisia aika helppoja leveleitä. Okay. Failas tossa. Tää lagittaa mulle jotenkin aika hitsin paljon. Varmaan johtuu siitä, että täällä on 9 pelaajaa. Tai no, miten paljon se mukaan on, mutta... Hyvä, todellus. Missäkään kohtaa tässä olisi sellainen, ettei kuolisi. Okei, tossa oli hyvä kohta. Mä en tajua noin. Load rolling peaks. Okei. Ja mä en huomannut noita alhaalla olevia piikkejä, joten se failas vähän. What a chicken. Level file. Iso file. Okei, nyt failas. Pahasti. Miten toi yksi meti noin helpolla? Tai no mulla on tää tankki, se menee vähän kovempaa. Nyt se vaikeuttaa. Hetkoone. Mitenkäs se tonne? Ja se veti sen vaan niin. Hetkoone, onko se hacker? Troll peeps. Lol, punstakeit. En jaksa. Noniin. Hyvä, ei sentään mennyt alkuun. Vois luulla, että tosta ovesta olisi mennyt alkuun, mutta ei näköjään. No niin, nää on niitä kunnon. Ja nyt. Noin, Valktow. Niin mä oon vetänyt tällaisia nollajumpsia. Mä oon vetänyt justiin silleen tossa ja tossa. Mä oon päässyt siihen, että siksi pomppas ylös. Kun mä yritin silleen, että mä menis siitä ovesta vaan. Sillä mä en halua aina olla noobi. Ja mennä ovesta. Okei, ehkä yksi ylemmäs. Tästä mennään hienosti alas. Vähän ja box. Oho, mä hyppäsin liian aikaisin. Okei.
ehkä olisi jäänyt siihen sieneen tai sitten ei. Okei, mä en nyt osaa parkkourata ollenkaan. Ja varmaan tarkkasilmäiset tai siis noobit on huomannut, että mä varmaan ostaisin VL, jos mä haluaisin. Ja tarkkasilmäiset, että mulla on niin paljon gemejä, mutta mä säästän niitä tohon niihin päkkeihin, niihin citypäkkeihin. Tää oli aika helppo. Loppuks tää tähän? Enter. Ei. Kuinka monta leveliä tässä on? Haluaisin tietää. Nää on pahoja, mennään ylöspäin. Tai siis mä kerran yritin mennä näitä joku 1000 vuodesta ylöspäin. Ei ehkä aivan 1000, mutta aika vitsin paljon muuta. Hetko, noita ärsyttäviä ovia. No näyttäisi, että se olisi lukittunut. Mä kerran vedin sellaisen, missä niinku sai pitää, niinku mä pidin jakoavainta auki. Siellä on niitä puupalikoita, missä silleen jostain oli auki ne, niin siinä näkyi jakoavainalla, että mistä oli silleen niinku, että mitkä oli sellaisia, että oli auki. Sitten kerran mä katsoin silleen, että siinä oli 4 ovea väliin kaikista. Sitten aina kun mä tulin siitä yhdestä ovesta, siinä luki loket. Ja niissä toisissa sut vietiin silleen, ja mä luulin aina, että se oli lukittu, niin mä en ikinä testannut. Sitten kun mä kerran testasin, niin ai tohonko pitäisi? Niin, että sit kun mä kerran testasin sitä lukittua, niin sittenhän se tietenkin meni. Noit rollit ei mene mulle enää helpolla. Nää lakipiikit aina kun mä tuun tähän viereen. Mistä? Ehkä mä otan ton pankin pois. Checkpoint. Tää logi. Voi hitsit. Mä haluaisin ottaa silleen, että eikö mä muka saanut sitä checkpointtia? Aivan selvästi meni. Nyt muuten Hamumu, laitapa se checkpoint. Elikkä mitä? No niin. Mahtavaa. En kuvaa sitten. Eiku hetkonen. Mitä mä oon muuten tekeeks? Jos te nyt näkisitte mun naaman, niin ei. Miksi ne on vieläkin täällä? Mitäköhän ne tekee? En mä tiedä. Mitä puutsee noin? Mitäköhän ne tekee täällä? Kiitos. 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 Tähän päälle. Nyt ne kikkaa, mutta noniin. Sieltä. Oisin luullut, että ne olis vaan kikannut, mutta ootapa. Mä menen MS-kelloon. Joo. Siinä tulikin. Vähäsen.